Ei kovin tumosta kuvaiksi. Tuleeko tänään parempi päivä? Toivottavasti. Mennään. Siinähän lukee jo nyt joku superroistomarketti. Ei oo. Saanko melkein avata toi? Hur är det med blodsocker, Andres? Mår bra. Tää taustalla juo. Varmaan sama mitä meillä oli siellä. Mistä mennään nyt? Tuolta missä on se mökki tuolla. Tuo. Kyllä tehosta. Ne korvat lukkoon. Eihän sitä jos perseessä vähän tuntuu, niin tähän voi aina ajaa putkella. Joo, niin voi. Loppumatkan. Hej ja. Hei. Vänta länge. 10 minuter. Bonjour. Du har en liten vurpa till dig. Ja. Stöt du det? Vad du är? Riktigt med publik och allt. Nej, jag vet inte så. Vad fan. Jag vet skadad med något att man så.
Mikähän DH-parkki tää oikein on? Kuka tämmösen on tehnyt? Tässä oli se reitin merkki. Kato tosta alkaa normi. Oliko siinä joku DH? Ei, mutta se punavalaikoinen merkki oli. Voidaan vaan rehdit tegla se kramppi vaan. Mitä? Tuli vähän huono tuosta maakellarista. Ai jaa. Så långt ögat ser det är full av knölar. On se Pekka jyrkkä? Pekka! Onko jyrkkä? Nämä bästa gjort! Aamupala. Mm-hmm. Meidän pikku.
Joo, hei hei. Vai niin Italiania? Joo, vi Italien. Nu tror jag vi skulle kunna ta en liten paus. Nu börjar jag ha låg blodsocker. Jarrusta. Voi jästas vad grant. Joo. Skåda.
Ja. Vad hade du hetat? Aivan, rekkapoo på Einävärä. Ja, ja. Meni vähän turhan tiukoiksi tuossa lopussa. Joo, oli. Taaksepäin kuvaa. Joo. Mukava. Siinä lukee Saur. Noin kummas. Tänne suo. Joo. Tonne näkyy keltainen merkki. Joo. Joo, tää on kyllä uskomaton. Ei tämmösiä ole olemassakaan. Tää rupee puristaa noista kauhavoista. Kuulee, ettei nyt pysy. Menee niin lukkoon kääntä. Joo, etujarrulla se vauhti pitää hallita, että... Niin joo, ei, mutta kun rupee teekö puristaa niinku nystyset valakkeet. Niin, joo. Sitten menee niinku Joo, se pitäis... paikat lukkoon, ei oo yhtään rentona. Se pitäis tuo peukalo pystyä pitämään rentona. Joo. Jos peukalo rupeaa kramppaamaan, niin sitten on kyllä raskasta. Kyynärtaipeista joustaa. Joo. Idealla taas yrttyys ei näy yhtään. Ei. Käänne sinne jarruttelee. No, pitää ajaa noin hissukseen tasamaalla. Joo.